Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on nyt tapahtunut kaikenlaista ihan todella mielenkiintoista, mutta mennään nyt seuraava asia lyhyesti. Eli toisaalta nyt on paljastunut ihan yksiselitteisesti se, että tämä on tekaistu tämä koko neuvotteluprosessi näiden sairaanhoitajien, siis Tehyn ja Superin asiassa. Siis vuoden vaihteessa nämä menee sote-alueelle ja valtio maksaa näiden palkat. Eli toisin sanoen se, joka maksaa palkat, niin senhän pitää neuvotella niistä työehdoista. Eli toisin sanoen juuri tämä valtion edustajat. Ja valtio on tässä osapuoli. Ja siellä valtiossa, hallituksessa on tässä asiassa varmasti vasemmistoliitolla ja SDP:llä se päättävä sana. Ei ne muut uskalla siihen suin surmin sotkeutua tähän sairaanhoitajien palkan korotus- ja työehtosopimusneuvotteluihin. Eli mennään nyt vielä kerran. Eli tämä on naamioitu, jolla siis tällä tavalla saadaan, mikä tästä on seurauksena. Ne jyrät siellä ammattiyhdistyksessä on koko ajan yhteydessä, keksii mitään mahdottomampia juonia saadakseen itselle lisää valtaa ja kannatusta. Ja he on kuulemma aivan siis ihmisinä aivan jotain siis hyvin tämmöisiä despootteja. Ja näkeehän sen ilmeestä ja olemuksestakin, ettei ne nyt ihan kaikkein kilteimpiä tämmöisiä pehmotätejä ole. Niin, mutta se ei ole nyt oleellista tässä, miltä joku näyttää tai noin, vaan mikä joku asia on. Eli toisin sanoen, Tehyn, Superin, sillä on suorat yhteydet hallituksen, SDP:hen ja vasemmistoliittoon. Siis sehän on ihan järjetön tilanne, että Superissa ja Tehyssä on varmasti todella paljon sellaisia, jotka ei ole SDP:n eikä vasemmistoliiton kannattajia. Mutta heidät on vedetty nyt mukaan ja tavallaan sairaanhoitajat, heidän mainettaan nyt vedetty lokaan, koska tämä ammattiyhdistysjyrät on keksineet tämmöiset äärikeinot. Eli puhutaan tehohoidon osastojen sulkemisesta, jolloin ihmisuhreja tulisi. No en uskalla sellaista tehdä. Se on ensimmäinen uhri, niin seuraava uhri on SDP ja vasemmistoliiton kannatus, että siitä vaan, sano entinen torvensoittaja. Ja sitten tämä kotihoidon vaikeuttaminen, ajatelkaa, se on vanhusten asia tai ne, jotka kotihoitoa tarvitsee. Siis sehän on ihan kauheeta. Ajattele itse, jos se vanhus ja sut jätetäänkin oman onnes nojaan. Ja tilanteessa, jossa ylipäänsä sairaanhoitajan lähihoitaja on aivan liian vähän. Niin nyt tämmöisiä tilanteita ja sitten joukko irtisanomisia ja muuta. Tämähän on vaan tämän ammattiliiton taktiikkaa saada valtaa, koska tahansa hallituksessa SDP ja vasemmistoliitto voi sanoa, että joo, totta kai, anta mennä. Ei tarvitse edes neuvotella tämän enempää. Se olisi voitu tehdä jo ajat sitten. Ja nyt sitten vedotaan tähän kuntatyönantajaan. Ja nyt esimerkiksi monet asiat eivät ymmärrä yhtään, miksi kuntatyöntekijä on tuo työnantaja on näissä neuvottelussa, johonka tietysti on myöskin SDP:llä ja vasemmistoliitolla tietysti suhteet, ei siitä ole epäilystäkään. Mutta siis kun kerran sote-uudistus tai laskee, josta nyt me ei tiedetä, aiheuttaako se täydellisen kaaoksen, se on tehty ilmeisesti niin kuin keskustan ehto, oli ja koko idea tulla tähän hallitukseen saada nämä sote-alueet. Mutta meillä ei ole mitään tietoa, kuinka se homma pelaa. Ja se tehtiin nyt tämmöisessä riskialttiissa tilanteessa, jossa sairaanhoitajan lähihoitajista on huutava pula ja pula vaan kasvaa ja ongelmat kasvaa. Niin nyt lähdettiin tekemään jotakin tämmöistä uudistusta, jonka lopputuloksesta ei varmaan kukaan osaa niin kuin vielä nähdä, mitä siinä kaikkea tapahtuu. Mutta joka tapauksessa, niin siis valtio olisi nyt se osapuoli oikeasti. Eihän se kukaan muu. Valtio kerran maksaa näille palkan. Niin nyt siis valtio, eli käytännössä Sanna Marinin hallitus, ja siellä, ketä nyt siellä neuvottelijat olisi, niin pystyisi koska tahansa sanomaan, että hei,
palkankorotus annetaan ja sillä hyvä. Ja nyt monet on sanonut, että se 3,6% ei ole tässä inflaatiotilanteessa mikään mahdottoman suuri. Ihan varmasti, jos olisi normaali homma, niin vaikka 2,5 tai 3 voisi riittää, siis tämä tämmöinen pysähtyminen tähän absoluuttisesti, eihän se ole mitään neuvottelutaktiikkaa, ettehän te kukaan lähde kauppaa käymään sillä tavalla. Eihän siinä ole mitään järkeä, että pysäytetään johonkin tiettyyn lukuun ja aiheutetaan sillä sitten tämä tilanteen kärjistyminen. Ja sitten sanotaan, että työnantaja, siis SDP ja Vasemmistoliitto, niin nehän käytännössä tässä on niin kuin ne työnantajan vaikuttavat edustajat. Ajatelkaa nyt, siis SDP ja Vasemmistoliitto käyttää tämmöistä sisäistä peliä, että se ei maksa näille hoitajille korvausta, vaan heidän täytyy kaiken maailman uhkia luoda ja sitten mukaan niitä uhkia luoda vastaan, niin ei se nyt tietysti ole ihme, että tosiaan tämä Gustafberg sitten huutaa, että suu kiinni. Kyllähän selvästi huusi, jos katsoitte sen jutun. Mutta siinä nyt oleellisesti siitä, että koska nämä hoitajat, he ei ole tässä mitenkään huomioon, eikä heistä välitetä. Ei tämä Tehy välitä niistä hoitajista tai Super, mun ymmärtääkseni, niin mulla on kentältä sanottu. Eikö nyt tämä näytelmä voitaisiin lopettaa? Ja mä sanoisin, että nyt mä sen keksin. Hei, Tehy ja Superin jäsenet, joukko irtisanoutukaa tästä järjestöistä ja muodostakaa joku ihan oma vapaa järjestö, joka ei kuuntele eikä ole riippuvainen jostain Vasemmistoliitosta tai SDPstä. Antakaa niille niin sanotusti pitkät, mitä se sitten tarkoittaakin, jokainen saa miettiä. Mutta kuitenkin, eihän tämmöisessä ole mitään järkeä, että ollaan jonkun kahden poliittisen puolueen, jolla on valtataistelu keskenään. Niin ollaan tässä poliittisten, nyt mä sen muuten tajusinkin, että tosiaan ei tässä nyt ole vasemmisto vastaan joku oikeistopuolue, koska ei oikeistolla tämän asian kanssa juuri mitään tekemistä. Tietysti sitten jos puhutaan yksityisen puolen, ja se on taas oma juttunsa, mutta siellä raha ratkaisee, että kyllä ei yksityispuolella voida semmoiseen mennä, että siellä ei ole hoitajia, lähihoitajia, perushoitajia ja lääkäreitä. Ja yleensä yksityispuolella ilmeisesti ilmapiiri on huomattavasti parempi, mitä se on kunnallisella, tai nyt kohta siis puhutaan valtion puolella. Ja ajatelkaa, jos tämmöinen vapautuminen tapahtuisi, niin ammattiyhdistys voisi ihan toisella lailla ajaa näiden eri ryhmien etuja. Ja tietysti tässä nyt on se, että se 3,6, kun se on lisää, niin tähän on siis juonittu sillä tavalla, että siis ammattiyhdistysmä SDP ja Vasemmistoliitto siellä ja Marin hallituksessa, niillä on suorat kytkennykset sinne, kytkökset ammattijärjestö ja ammattiliittoon, jonka tarkoituksena on pönkittää tätä vaalikampanjaa, taas saada semmoinen tunne, että jos äänestetään ei vasemmistoa, niin sitten tulee rettelöitä ja kokoomus saadaan jo pelkäämään, että jos SDP jää ja tietysti Vasemmistoliitto yrittää, että jos hekin jäävät hallituksen ulkopuolelle, niin sitten tulee kaiken maailman työmarkkina ongelmia. Mutta kannattaako tämmöistä? Eihän tämä mikään, ei tosiaan työntekijät ja toimihenkilöt kaikki, niin eihän niiden etu voi olla sama kuin SDP ja vasemmiston ensinnäkin keskinäinen valtataistelu, kummalla on enemmän valtaa, kumpaa enemmän kuunnellaan, ja sitten heidän vastakohtaisasettelu kaikkia muita vastaan. Eihän tässä ole niin kuin minkäänlaista tolkun hiventäkään. Ja jos katsotte niitä lakkohommia ja muita, niin kyllähän ne on suunniteltu. Siis nyt on tässä tämmöistä niin kuin junailtu, että koska pitää tulla inflaatiotarkistus, eli nämä keväällä tehtävät sopimukset ja näin poispäin, niin tässä on se juoni, jonka siis SDP ja Vasemmistoliitto täysin tietää. Eli toisin sanoen, niin ne palkan korotukset tulee olemaan tai tämmöiset korotukset, jos ei ole tavallaan yleinen, mutta siis se yleinen linja tulee koko ajan nousemaan. Eli jossain vaiheessa tässä puhutaan jo ehkä keväällä
6% palkankorotuksista. Ja sitten jos siihen pannaan 3,9, niin me ollaan jo kohta 10% palkankorotuksesta. Siis tästä mekanismista sen SDP ja Vasemmistoliitto tietää. Ne tietää, että nyt jos rakennetaan tämmöinen automaatti, joka tässä on rakennettu poliittisista ja tämmöistä vaikutusvaltasyistä, niin se tavallaan on niin kuin rakennettu, että jos nyt tämä toteutus, että kokoomus tulee pääministeripuolue, niin sitten saadaan talous ihan sekaisin, jotta se siis ymmärrätte, jos ne ammattiyhdistysjyrät kasvattaa ja inflaatiohan sitten kasvaa, se syö ja ostovoima vaan heikkenee, mutta saadaan semmoinen mahdoton palkkakierre. Että ajatelkaa sitten, jos aletaan puhua inflaatiota, vaaditaan, että se, kun se inflaatio on alle 10%, niin sitten kun se alkaa olla yli ja muuta, ruvetaan tekemään sellaista, että vaaditaan 10% palkankorotusta ja automaattisesti tulee sitten 3,9, niin ollaan kohta 14%, niin te ymmärrätte, että se nostaa kyllä palkkoja, mutta se aiheuttaa, kun ne menee vielä valtion pussista, eli meidän veronmaksajien rahoista, niin kyllähän sitä melkoinen lasku rupeaa. Siis tämä on niin kuin tilanne, joka tarkoituksella ajetaan tämmöiselle törmäyskurssille, jotta sitten tämä seuraava hallitus, jos toteutuu se malli, että siinä on kokoomus, niin olisi mahdottoman tehtävän edessä ja vielä kaikki painostus tehdään, että syntyisi siis sellainen hallitus, johonka kokoomus ottaisi SDP:n ja mahdollisesti myöskin Vasemmistoliiton. Meillähän on ollut sellainen, oliko se Kataisen aikana, joka oli kyllä täysin toimimaton hallitus, kun siellä oli niin paljon näitä eri ajatuksia ja sen oli vaikea todellakaan toimia mitenkään rakentavasti sellaisissa tilanteissa, jossa olisi varmaan pitänyt toimia vähän päättäväisemmin. Ja nyt me ollaan edessä aikaa, jolloin tarvittaisiin erityistä päättäväisyyttä. Eli meillä on nyt tämmöinen aika mielenkiintoinen juttu tässä, tämmöinen pelin juoni, tai koko tämä on politiikka. Eli toisaalta SDP ja Vasemmistoliitto käyvät keskenään valtataistelua näiden ammattiyhdistysjäsenien sieluista ja sitten Suomen kansan äänestäjien sieluista. Eli toisaalta heillähän on siis, tämä on todellinen uhka ollut ammattiyhdistysliikkeelle, että yli 1 000 000 palkansaajaa on siihen mikä lohjan kassaan siirtyneet. Ja te ymmärrätte, ettei mikään estäisi Suomessa, tosiaan tietysti vasemmisto tekee vaikka mitä, estääkseen, jos tulisi tämmöisiä vapaita ammattiliittoja. Tavallaanhan tämä on jo tämä lohjan kassa. Siihen voidaan ottaa varmasti ihan tämmöisiä juridisia palveluita. Mä en ole siihen asiaan nyt kauheasti perehtynyt, mutta voin perehtyä myöhemmin. Mutta joka tapauksessa teistä varmaan osa on perehtynyt. Mutta joka tapauksessa voi olla erilaisia vakuutuksia, voi olla erilaista systeemiä. Ja kuitenkin nyt se on kuitenkin aika harvinaisia nämä tapaukset, että ihmisiä irtisanotaan, koska ammattiyhdistyshän on pyrkinyt estämään, ettei ketään irtisanottaisi. Ja se on hyvä, että jos tehdään vääriä ratkaisuja, ne korjataan. Mutta kuinkahan paljon niitä irtisanomisia jätetään sellaisissa asioissa tekemättä, jolloin olisi välttämätöntä yleisen toisten työviihtyvyyden takia. Ja sitten jos meillä tulee tämmöinen ilmapiiri, että tämmöiset kylmät ammattiyhdistysjyrät, joiden koko heille niin kuin minkäänlaista välittämistä, eivät he ole siellä kentällä työtä tehneet, eikä he vaan ajaa sitä oman puolueensa ja oman tahonsa asiaa. Ja tosiaan me ollaan koko yhteiskunta heidän vankinaan ja he nauttii siitä. He ovat tavallaan tämmöisiä Sanna Marineita, vaikka eivät ehkä omaa kaikkia niitä ominaisuuksia, eikä heillä ole samanlaista mediaa kuitenkaan käytössä, mutta kuitenkin heillä on se vallan tunne. Se on siis ihan valtavaa, se vallan tunne. Miehilläkin sitä varmasti on aina ollut, mutta kun miehellä se valta liittyy vaatimukseen toiminnasta, asioiden hoitamisesta. Siis miesyhteisössä se johtaja, missä psykologisissa testeissäkin on tehty, niin
se valitaan aika pian sellaiseksi, joka auttaa sitä tavoitteen saavuttamista, mikä sillä miesyhteisöllä on, on sillä sitten, minkälaista on, on sitten urheilullisia juttuja, on sitten metsästyksellisiä juttuja, on taloudellisia, mikä tahansa. Niin yritetään valita paras henkilö, joka auttaa sen tavoitteen saavuttamiseen. Mutta näissä naisyhteisöissä, niin yleensä kun on tehty näitä psykologisia kokeita, niin ensimmäiseksi ei valita edes sitä johtajaa, vaan siinä tavallaan juonitaan se pelikenttä auki. Ja seuraavan kerran, kun sitten ne kokoontuu, siis on tehty tämmöisiä, että ryhmä otettu ja sen pitää valita johtaja ja jotain tehtävää suorittamaan. Sitten vähän niin kuin selviytyy, jos olette nähneet, miten kauheita juonimisia ne on, ja ne miehetkin lähtee siihen mukaan, joka on täysin vastoin vastuullisen miehen toimintaa. Et siis siinähän nautitaan siitä, että ihmisiä petetään. Ja tavallaan niin kuin automaattisesti kehitetään aivopestään tähän, että voi pettää toisen ihmisen ja juonitella. Niin joka tapauksessa näissä testeissä sitten, niin seuraavalla kerralla naiset saattaa valita sen johtajan, mutta se on juoni. Eli se johtaja, joka valitaan, niin itse asiassa ne valitsijatkin on jo suunnitellut sen hylkäämistä, vähän niin kuin siinä selviytyessä. Niin oikeastaan, kun olette katsonut selviytyjän, näette, mitä psykologiset testit kertoo naisten keskinäisestä valtataistelusta. Eikö ole mielenkiintoista? Ja jos te ajattelette vaikka armeija tai semmoisia, missä nyt aikaisemmin oli vain miehiä, ja yleensä miesten tapaa toimia perinteisesti, niin se on tosiaan toisenlainen. Johtajan tärkein ominaisuus on auttaa saavuttamaan ne tavoitteet. Kun taas näissä naisyhteisöissä on tarkoitus käydä tämmöistä keskinäistä valtataistelua, ja se tavoitteen saavuttaminen ei oikeastaan ole niin kuin mitenkään välttämätöntä. Ja siinä on vielä sellainen, että jos tavoite saavutetaan, niin entä sitten? On paljon mukavampi, että asiat ovat ikään kuin keskeneräisiä, niin voidaan käydä ihan vapaasti tämmöistä valtataistelua ja, olla, ja on hyvä syy olla katkera ja vihainen ja kaikkia sellaista. Kun taas miesyhteisössä on se tavoite, ja jos ei sitä saavuteta se johtaja, niin silloin halutaan vaihtaa se johtaja. Ja kaikki yrittää sitä tavoitteetta saavuttaa, ja eikä lähtökohta ole katkera tai katkeruusta uhriutuminen, vaan päinvastoin asioiden hoitaminen. No, tämmöisiä asioita ei tietysti ihan mekaanisesti voi ottaa, mutta kuitenkin tässä on jotain sellaista, mikä nyt on käytännössä osoittautunut ihmiskunnassa tietyllä lailla toteutumaksi. Toivotaan, että me kaikki, niin miehet kuin naisetkin, voimme kasvaa ihmisinä. Ja se on vaikea kysymys, että voidaanko me keskittyä asioiden hoitamiseen vai keskitytäänkö me keskinäisiin valtataisteluun ja muihin. Mutta nyt näyttää siltä, että koko tämä liikehdintä, ammattiyhdistys, koko tämä homma, se on, niin kuin, se on vasemmistolle siis... Jos ajatellaan sitä hienoa vasemmiston ideaa, että heikommassa asemassa olevia, niiden asemaa parannetaan. Mutta kun on ajat sitten nämä vasemmiston kannattajat, niitä hyväosaisia, ja niin ollen ne eivät enää niiden huonompiosaisten asiaa tunnu haluavan mitenkään ratkaisevasti parantaa, se on niiden intresseissä, vaan omien jäsenien. Ja sitten tosiaan niin tämmöinen... Yritetään semmoinen vanha viha- ja luokkataisteluhenki aina ennen tosiaan se sosialismin luuraan, kun otetaan sieltä niin kuin karja aikanaan piirsi. Niin mikä on politiikka? Miten sitä voi tehdä järkevästi, jos se perustuu vihaa ja ennakkoluuloihin? Siis ei ole semmoista, niin kuin nämä sairaanhoitajat ja lähihoitajat siellä sanoo, että SDP on, SDP-läiset on lahtareita. No, ikävä termi sinänsä, mutta että kyllä se kertoo jotakin tämän yhteiskunnan kieroutumisesta, että siis SDP ja Vasemmistoliitto ajaa sellaista, joka ei ole tämän yhteiskunnan kannalta hyvää, eikä sairaanhoitajien ja lähihoitajien kannalta heidän asemansa parantavaa. Tämmöisessä maailmassa nyt eletään ja jatketaan tätä elämistä, jos...
haluat pohtia näitä asioita, älä epäröi, tilaa tämä kanava. Ja jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille ja eteenpäin mennään eikä periksi anneta. Uusia haasteita on luvassa ihan tarpeeksi. Mä en sen takia viittinyt korottaa tätä ääntä, koska se ei ole minusta mielekästä. Siis jos mä puhun näin normaalisti omalla puhetyylillä ja tekniikalla, niin silloin varmasti siinä volyymissa on korjattavaa, mutta kyllä te nyt osaatte varmaan sitä tehdä. Jos mä sitten rupean liian kovaa puhumaan, eli tavallaan niin kuin melkein huutamaan, niin mitä järkeä siinä on? Eihän nyt sillä tavalla normaalisti koskaan puhu. Että eri asia, jos tuota armeijassa huudetaan tykkikomentoja kilometrien päähän, niin se on taas toinen asia. Mutta ei se ole normaalia puhetta, että pitää kurkku suorana huutaa, että toiset kuulee. Niin mä toivon, että säädätte niitä laitteita sopivaksi ja kyllä se on mahdollista ja katsotaan nyt mitä sitten näin muuten. Mutta suurin osa ilmeisesti kuulee ihan normaalistikin näitä puheita. Mutta tärkeintä ei ole vaan, että puhutaan, vaan tärkeintä on, että jotain saavutetaan. Eikö totta? Ja sen takia nyt meillä on selkeä maali, huhtikuu ensi vuonna, jolloin meillä on ihan mahdollisuus. Ei äänestetä näitä puoluebyrokraatteja, tätä eliittiä, ollenkaan valtaan. Se olisi melkoinen juttu, kun ne putosko jopa eduskunnasta. Se ei ole tietysti helppoa eikä näin, mutta ainahan sitä voi yrittää, sanoi entinen yrittäjä. Ja sitten se, että jos tosiaan, ajatelkaa, Tehyn ja Superin jäsenet, jos te kyllästyisitte tähän pelleilyyn ja teidän mustamaalaamiseen ja huonon ilmapiiriin, nehän lisää vaan huonoa ilmapiiriä. Kohta koko vanhukset kärsii, kaikki kärsii, tekin kärsitte. Entäs jos te tulette sairaaksi ja tämä kerta kaikkiaan tämmöiset poikotit kaikki rupeaa jatkumaan, niin ei se ole varmaan hyväksi teillekään. Entäpäs te toteuttaisitte sen näiden ammattijyrien ehdotuksen, eli joukko irtisanoutui sitten, mutta ette siitä työstä, jota te rakastatte, jota te haluatte tehdä, vaan näistä ammattiyhdistyksistä, niiden jyristä. Ja muodostaisitte asteittain tämmöisen vapaan ammattiyhdistyksen, joka ajaisi teidän sairaanhoitajien ja lähihoitajien etua. Mitä järkeä? Mä veikkaan, että näissä sairaanhoitajissa ja lähihoitajissa saattaa jopa olla enemmistö, ei SDP:n ja Vasemmistoliiton kannattajia. Ajatelkaa, minkälainen